Olli on 27-vuotias tietotekniikan opiskelija, joka jäi koukkuun Speksiin heti fuksivuoden jälkeen. Ennen addiktoitumistaan Olli oli ihan tavallinen teekkari. Edessä oli lupaava tulevaisuus. Diplomi-insinöörin tutkinto, työpaikka Nokialla, kultainen noutaja ja rivitalo West Endissä. Sitten kaikki muuttui. Se oli joskus tossa 2000-luvun alussa. Mun piti vaan lähteä jeesaa lavasteiden teossa. Jotkut vanhemmat speksiläiset sanoivat, että jäät kerrasta koukkuun. Jotenkin sitä itse uskoo, että vahvempi kuin muut. En mä uskonut, että tässä näin kävisi. Mä olin jo samana vuonna bändissä. Se ensimmäinen kerta muutti ihan kaiken. Ja sitä rupesi jotenkin näkee asiat ihan toisesta perspektiivistä. Sellaista kausittaista hommaahan se oli. Nopat mahdollisimman nopeasti kasaan ja taas kiertueelle. Mut ei sitä oikein pystynyt ajattelemaan mitään muuta. Kaikki muu tuntui aika mitättömältä. Kyllä mä siinä vaiheessa oli jo aika koukussa. Speksiläiset vetävät usein mukaansa muita opiskelijoita. Addiktio kuitenkin yleensä kielletään. Usein valehtelu alkaa ensin itselle ja sitten muille. Assareille, luennoitsijalle ja labraparille. Ihan koko kaveripiiri saattaa olla koukussa. Olli veti Kaisan mukaan pari vuotta myöhemmin. Joo, tää juttu lähti siitä, kun Olli lähetti mulle kuumottavan tekstarin 4 aikaan yöllä ja kysyi lähtisinkö mä messiin. Se oli just myynyt tuupansa ja kertoi, että kiertuepussissa olisi vielä 1 paikka vapaana spotille. Mähän en edes tiennyt mikä spotti on. Mä lähdin vaan mukaan. Ja 1 keikka muuttui sit koko kiertueeksi ja kiertue muuttui useaksi vuodeksi. Mä olin varmaan nopeammin koukussa kuin Olli. Rupesi jotenkin pitämään aikaisempia kuvioita pienenä. Perspektiivi muuttui ihan kokonaan. Tää touhu sai ihan totaalisen otteen musta. Sitä ei ajatellut mitään muuta. Kyllä siinä aika monta vuotta meni siinä alkupöllyssä. Se oli sellaista kausiluontosta. Puolet vuodesta opiskeli niin paljon kuin pystyi. Ja puolet vuodesta teki sitten speksiä. Jokainen esitys koukutti enemmän ja enemmän. Joskus mä yritin olla katkolla kokonaan. Ja mä sain korvaushoitoa kiltatoiminnasta. Kiertue meni ihan huumassa. Unen ja todellisuuden rajamailla. Välillä tuntui siltä, että elää ihan toisessa todellisuudessa kuin muut. Kaista oli niin väsynyt, että iski pahat vainoharhat päälle. Sitä vaan nauroi kaikille ja kaikille. Silloin oli aika rajoilla. Kerrankin mä tulin. Mun entinen poikaystävä, joka oli silloin siis käsikirjoittajana, niin se katosi ohjaajan kanssa johonkin muutamaksi viikoksi. Mut sillä välin mä rakastuin bändin basistiin. Me mentiin sit seuraavana vuonna yhdessä improkurssille. Nyt me sitten asutaan perhekylässä. Apuohjaajasta tuli myöhemmin mun paras kaveri. Joskus tuntui siltä, että pää hajoaa. Mielessä pyöri välillä aika rankkojakin ajatuksia. Tuntui ihan siltä, että kaikki pyörii vain yhden asian ympärillä. Mut sit mä tajusin, että speksissä voi tehdä ihan mitä vaan. Mä lähdin Lappeenrannan kiertueblondiksi. Tein speksijulisteen. Ja lupauduin bileissä mukaan speksiin esittelyvideoon. Vaikka joskus olisi halunnut, niin jotenkaan sitä vain ei pystynyt kieltäytymään. Sitä oli jotenkin kohteliaisuussyystä pakko kokeilla kaikkea, mitä niissä kuvioissa oli. Joskus kiertueen jälkeen sitä oli tosi väsynyt. Halus vaan nukkua kaiken pois. Mut sit kaverit veti takas siihen todellisuuteen kaadossa, kun saunottiin aamuun asti. No siinä herkässä tilassa mä lupauduin sit seuraavan vuoden tuottajaksi. Entä mitä koette saavanne meiltä vastineeksi? Siinä vaiheessa mä olin jo ehtinyt valmistua ja mulla oli vakituinen työpaikka. Et jotenkin sitä jo tunsi olevansa tämän opiskelijaelämän ulkopuolella. Mut speksiläisistä mä en päässyt eroon. Ainahan sitä voi tehdä jotain pientä. Edelleen mua odotetaan kaikkiin tapahtumiin. Siitä tuli jotenkin tosi vainoharhaseksi. Jostain syystä eläimiä kohtaan. Olli retkahti muutaman kuukauden tauon jälkeen ja katosi ohjelmanteon aikana. Hänet on nähty Nääspeksin kiertueella naiseksi pukeutuneena.
emme tavoittaneet häntä enää keväällä. Kaisa sen sijaan sinnittelee päivästä toiseen ja uskoo parempaan huomiseen. Mä yritän elää päivä kerrallaan. Speksi tulee olemaan mukana koko loppuelämä. Kyllä mä oon edelleenkin täysin koukussa. Kesällä se iskee erityisen pahasti. Mut silloin voi onneksi lähteä aina elospeksiin. Se fiilis on vaan jotain niin käsittämätöntä. Eihän sellaista pysty kukaan muuten saavuttamaan. Nykyään mä myönnän, että mä oon speksiläinen. Mä tuun olemaan koukussa speksiin koko mun loppuelämä. Kansa saa mitä ansaitsee. Kalkunankin saa lentämään. Ensi kerralla viimeistään kun jälleen esirippu nousee. Jälleen iskeytyy uudelleen. Tuotos tuulettimeen. Kerran toisensa jälkeen endorfiini virtaa. Juottaa paras valo humalaa. Ja kaikki saa mukanaan lavaliikuntaa. En ole tämmöistä amatöörisähellystä nähnyt siis niin kuin suoraan sanoen yhtään missään.